Toinen puolivälieräottelu Olssia vastaan päättyi 1-6 tappioon. Jututettavana valmennuksesta Jani Vatanen ja maalivahti Anna-Maria Linnoinen. Mikä ratkaisi tänään? Varmaan monia syitä löytyy siihen hommaan. Mitä sieltä helpoin poimia on kaverin tehokkuus. Ja meillä vähän sama ongelma tänään kuin eilen, että törmättiin kaverin veskariin. Tokassa saatiin tehtyä maalia. Siitä olisi voinut kääntyä se vähän meille. Meillä oli hyvä vaihe siinä. Miten maalivahdin näkövinkkelistä, jos katsot esimerkiksi, miten vastustajan maalivahti joutui töihin ja itse joutui töihin, niin mitä eroja siinä on? Tilanteet tuli vähän yllättäen, että aina semmoinen peli on kiva pelata, missä on, tulee tasaisesti vetoja, että aika hyvin kaveri hyödynsi noi maalipaikat, että ehkä hyvänä päivänä olisi pari voinut tarttua lisää, mutta valitettavasti tulos on aina, mikä ratkaisee, niin pelaajat, jos olisi saanut paikoista sisään, niin tämä peli olisi voinut olla vielä helpompaa, että hävittiin nyt sitten tähän. Pääsikö vastustajan maalivahti helpolla? Kyllä sinne pari gamesaveria näkyi olevan, että selkeästi oli hyvin latautunut tähän peliin, mutta kyllä mä väitän, että vähän trafiikkiä sinne, samanlaista mitä meidän päähän tulee, niin kyllä se alkaa sitten uppoamaan. Tänään löytyi enemmän taistelutahtoa, että vaikka oli aika suolainen toi pelireissu, että oltiin myöhään kotona ja aikaisin piti jo alkaa valmistautua, niin siihen nähden tänään oli kova halu, mutta valitettavasti se tulos on ainut, mikä ratkaisee, ja se ei nyt niille näy, ketä ei täällä ollut paikan päällä katsomassa, niin se tahtotila ja se halu voittaa oli kuitenkin koko joukkueella kova. Tänään se tosiaan oli paljon paremmalla tasolla. Tunnetta ja luonnetta aika paljon enemmän, mitä oli eilen. Katsotaan, jos saataisiin keskiviikkona. Tarvitaan sitä vielä pykälä lisää, jos sieltä sitä löytyy. Menikö se eilen sitten ihan jännityksen piikkiin? No siinä oli vähän alkujännitystä alussa toki, mutta jotenkin pystyttiin tänään paremmin vastaamaan vielä siihen fyysiseen peliin, että se ei tosiaan noissa tilastoissa näy, mutta joukkueena pelattiin hyvin, että ainoa ne viimeistelyt jäi nyt sitten tällä kertaa myöskin käyttämättä. Et keskiviikkona toivottavasti löydetään siihen joku ratkaisu. Jani, joukkueiden heikkoudet ja vahvuudet. Olssilla tänään heikkouksia. No ei nyt auta hirveästi niitä ruveta tonkiin. Taululla oli 6-1. Vahvuudet oli äärimmäisen tehokas viimeistely. Ja meillä sitten löytyy se viimeistely sieltä heikkouksista. Ja vahvuudesta se, että kyllä me nyt mentiin eiliseen nähden eteenpäin. Mutta se määrä ei vielä riittänyt. Mikä se osa-alue ennen kaikkea on, mitä pitäisi pystyä tästä päivästä parantamaan, paitsi se maalinteko? Kaveri iski tänään aika nopeasti vastaan ja sai sitten joku sen maalinkin varmaan tehtyä, että meidän pitää pystyä niitä hidastamaan ja ehkä saada vähän tasapainoa enemmän sinne kentälle, niin ne on helpompi ottaa sitten vastaan. Uotilan Jetta on aika kivasti iski ton ainoan maalin tuohon, että hänelle kyllä pointsit tuosta. Ansku Intala myöskin, että nämä on toki semmoisia pelejä, missä pelaajilla oma tai se kriittisyys nousee siinä esiin, että kun tulee tappio, niin se tulee aina sit voimakkaasti pettymyksenä. Mutta hei, et laskisin nyt niin kuin aika pirteesti tänään pelanneeksi. Sanoit, että itse olisi voinut muutaman torjua, mutta oletko tyytyväinen tämän päivän suoritukseen? No eihän ikinä voi olla tyytyväinen, kun 6 menee taakse, mutta ei nyt sinänsä voi olla pahoillaan, että hyvänä päivänä tosiaan olisi voinut tarttua, että kun oltaisiin saatu vielä niistä paikoistakin tehtyä, niin totta kai se on aina kivempi sitten olla siellä luukulla, mutta en mä nyt tuosta näe silleen mitään semmoista positiivista. Eilen menit viimeiseen erään torjuntavastuuseen, Nuora Laakso pelasi 2 ensimmäistä. Minkälainen paikka se on? No täytyy sanoa, että on se aina vähän, ei tiedä mitä tuleman pitää. Se auttoi toki tänään, että osas katsoa, mistä kaveri voi nakuttaa niitä maaleja ja mistä niitä tilanteita syntyy. Et pointsit kuitenkin Nooralle, että pelasi hyvät 2 erää eilen, että se nyt oli lähinnä valmennuksen ratkaisu siitä, että saa vähän tatsia, että rankka viikonloppu olisi ollut yhdelle veskalle, että onneksi saatiin jaettua kahdestaan se.